No niin, kaikki höpönassut ja sunnuntai metsurit eteen. Ne itse kuulun siihen samman porukkaan. Nyt demonstroin kaksi tämmöstä länkyräkenkyrä puuta. Nämä on just tiukkojakka Otto. Tästä nämä on joku kaato. Se on jo tehty nuihin, mutta on kiilojen varassa pystyssä. Ja oletetta, että ne on niinku tänne taaksepäin kallella. Ja nyt on tämmösen penkan vielä näinikkästi. Melkein vyötäsen korkeavalla, niin tästä joutuu, niin kun isompi puu on, niin joutuu hirmu kovasti vääntämään tästä. No tuohan lähtee tuosta ihan, mutta kun otetaan tämä viskarsen huippu kuotoraata ja kenet teki se väärinpäin. Ja tuosta. Tuollaista. Ja tälle sama homma. Vähän lyhyen tai kiillon syvempä. Ja sitten tuonne vierinpäin. Noin se lähti. Tuollaista. Nyt jos sitä tästä joutuis vientämään, niin pitää olla potia. Tietä sovi paljon paremmin. Jalat mukkaan. Kun tämä on tämmönen epäkeskoeskon muotoinen, niin tällä lähtee kivasti. Siinä teille kaikille sunnuntai-metsureille tommonen oppitunti, tuokio. Heippa!